Tervet teille taas pitkästä aikaa tänään, sit kauhean pitkä aikaa. Voidaan katsoa, et paljonko siitä on, mutta... avaa kanava tuolta. Katsotaas, kun päästään sinne, niin... Hetki pieni. Nyt ollaan sillä sivulla. Siitä on... no 2 viikkoa, että on tullut blogia, niin on 2 viikkoa siitä, että on tullut blogia. Mut 2 viikkoa on siitä, että on tullut blogia. Niin on 2 viikkoa siitä... On, että on tullut blogia, niin siitä on 2 viikkoa. Siitä on 2 viikkoa. Mutta siitä, että on tullut video varsinainen, niin semmoinen on tullut tänään 1 tunti sitten, kun se on semmoinen, tai no, sekin video muodossa on, mutta se on niinku semmoinen, se on niinku biisi! Minuutra. Ja näin. Se, mutta, pistetään sitten parhaat paikalle tien, niin kyllä näytän teille jutun. Tai juttuja. Meillä on siis sunnuntai ja mä syön täällä tällaista kakkua. Tarkentaaks? Kaitse se tarkentaa kohta. No tossa nyt on sitä kakkuun. Kieruun vaan. No joo. Katsotaan täällä YouTube-videoita. Tässä tarkentaisikö se tuonne? Tarkentaisikö se tuonne? Joo. Sinne se tarkentaisi. Se tarkensi kanssa. Se tarkensi sinnekin asti. Mut joo, tässä on nää jutut, ootte varmaan ennen kuin mä oon näyttänyt tuossa vihreitä. Joo, mut jo siitä. Tällaista rataa tuolla kattelen YouTube-videoita. Onks tässä kun mä katson tosi monta juttuja. Sitten sellaista, mistä sitä... Sitten ei kai muuta tässä oikeastaan. No. Sitten, no tietenkin, jos tulee jotain liveä, ei tiedä vielä, mutta siis katsoa, että onko mitään vielä elämistä pitäisi tehdä sitten, mutta näin ja näin, mutta sellaista rataa, mutta tuosta on kestänyt, 4 minuuttia kestänyt, ei tainnut kauhean pitkä vielä ollut, mutta 4 minuuttia kuitenkin, mutta ei kauhean pitkä kestänyt vielä, että tehdään tätä sisällä, ja niin, ja sitten ei oikein mutta sitten, ja no, sitten tällaista. Mutta. Ja radiopalvelu on uudistumassakin, mutta siinä on vaan 1 juttu. Se uudistuu huomenna, koska se johtuu siitä, että siis PayPalille, kun mä laitan, niin se ei mene kuin 1 vuotta ja 2 päivän kuluttajia. Huomenna tarkistetaan, että ei ole viimeistään 2 päivän päästä, mutta saattaa olla, että huomenna vielä. Ellei siis tänään satu olemaan jossain vaiheessa, kato, mutta niin se on 1-2 päivää, minkä sitten. Niin sitten sen jälkeen voisi näkin edelleenkin soittaa, mutta voisi myös laittaa tekstiviestiäkin ja... Mutta näin, mutta...
tulen, että huomenna tai yli huomenna, koska 1-2 päivää käsittelyssä menee, ja tämä on sitten 1 päivä, niin kun minun huomenna, niin katsotaan vielä tilanne, mutta viimeistään 2 päivän päästä. Ja näin. Koska vain pankki ottaa samalla pankilla on nopeata, mutta, tai no ei se hidastakaan se uskottakaan, mutta kuitenkin sillä ei, tämä nyt sillä ei nopeampaa, mutta sitten pankista toiseen menee hetki aikaa. Ei nyt mitään älytöntä aikaa, vaan maksimi on 2 päivää ja lyhyin on 1 päivä. Niin. Voiko tulla sitten jotain poikkeuksia, että menisi nopeamminkin, mutta nopeammin siis, mutta luottaa, että siellä, että se on huomenna sillä tai viimeistään ja yli huomista. Mutta vain, että voi katsoa, että jos se yhtäkkiä tulisikin etukäteen, mutta mä tiedän, se lukee 1-2 päivää, niin katsotaan, että 1 päivän ainakin kestää. Niin. Joo, ja ei se mitään. Kyllä mä sit kerron teille sen numeronkin. Sitten laitan sinne, päivitän sen numeron sinne ja näin. I need to love. I make me happy. I need to love. Happen to love. I need to love. Mutta siitä ne en ole vielä varma, että tuleeko tänään vai huomenna. Tänään tarkoittaa todennäköisesti huomenna, mutta viimeistään yli huomenna. Mutta jos jotain poikkeuksia tulee jostain syystä, niin se on tullut tänään, mutta todennäköisesti huomenna tulee. Tai viimeistään 2 päivän päästä, eli yli huomenna. Juu, mutta tää nyt on varmaan kestänyt tän 7 minuuttia, tai varmaan kuompaa. Näenhän sen tästä itsekin juuri tästä ajasta. Täällä oli aika näkymä tossa, niin se on kestänyt 7 minuuttia. Joo, mutta mä en nauttimaan noista. Ottakaa mulla tän oikeinpäin. Tää on kummin päivä oikeinpäin, mutta silleen tällä hetkellä oikeinpäin pitäisi olla. Niin. Mä en nauttimaan tosta kakusta. Ja YouTubesta, joten nähdään ensi videossa ja moi.